Almilan kirjasta opi ruottia molottaa. Noita lapsia paimennan sielusta, ja se kun irtoo luonnostaan. Mä tykkään mukuloiden rimpuilusta ja hypi vaikka ripaskaa. On mukavaa Matista ja Minnasta, mitä perusteellisen hauskaa. On <totipäät> Siellä perässä soutaa ja huopaa ja pikkukalle juttuja kelaa. Harry Frohnforta sano ruottalainen, kun naru katkes pulkasta. Sitähän sattuu sano suomalainen, eikä siitä rankasta. Terveydeksi sano kiinniöläille ja hörpivettä kirkasta, on mukavaa patesta ja pirkosta pitää perusteellisen hauskaa! Ja siellä perässä soutaa ja huopaa ja pikkukalle juttuja kelaa. Herran nuorena miehenä Turusta tulin hevosella hiljakseen. Sanoin polle älä aisalle törkyä päästä, ei kuulu hyvään käytökseen. Maan lapim tuli pierusta, sitä jasmiini tuoksua sieraimeen. Mukavaa minusta ja pollesta, mitä perusteellisen hauskaa! <hysy> Siellä perässä soutaa ja huopaa ja pikkukalle juttuja kelaa. No, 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 hei, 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 hulkaas nyt mukulat. Mä nyt helkutissa no, tuommoista mekkalaa pitäkö. Katoka kun asia on nyt sillä, että mä oon lupautunut teitille tänne lapsen vaariksi, että pitää sitten olla ihmisiksi, eikä ruveta parkuun turhista, eikä sitten liian särkeä mitään paikkoja. Meinaa, jos ei täällä ole paikka kunnossa, kun teitin vanhempanne tulee kotiin, niin mun perii silloin toi pir... tota, siis semmonen pirtelö. No Ruvekkaat nyt leikkiä jotain, niin mä vetän sen tuossa pienet torkut. Ei me haluta leikkiä, me halutaan kuulla juttuja ja satuja. Kerro jotain. No, en mä nyt oikein jaksas, kun mä olen niin maan perusteellisen väsynyt. Mä en nimittäin oikein saanut nukutuksi menneen yönä. En tiedä, niin oli syönyt jotain semmoista sopimatonta ja näin sitten karmeita unia koko yö. Minkälaisia? No, niitä nyt niin oli kaikenlaisia. Kattelin yhtiä toista, vaikka mä olin kyllä niin väsynyt, että kaikkia jaksanut kattelakaan, mutta jotain kumminkin, vilkasin aina silloin tälle. Mä olin melkein koko yön meinaan olevina niin tuolla Viirakossa. Siellä oli kaikenlaisia elukoita ja ötököitä. Ja sitten nää pasteerailin siellä niiden seassa. Arvakkaas muuten, mitä kaikkea mä oikein näin. No mitä? No juu, mä oli semmoisessa korkeassa puussa apinoitten ja koriloitten keskellä ja siä mä sitten tiiraili, mitä siellä alhaalla viirakossa oikein tapahtui. No äkkiä mä näin siinä sitten ton leijona. Se oli semmoinen iso ja tuuhea harjanen urosleijona oikein komeen näköinen. No juu, se oli juuri herännyt päiväuniltaan ja oli hiukan kiukkune se lähti näin siinä kiertelemään sitä viirakkoa ja haki semmoista, jolloin se on voinut vähän niin kuin isotella. Ensimmäiseksi se tapas paviaani. Se nappasi sitä pillistä kiinni ja karjas, että kuka on sun mielestäsi viirakon kuningas? No, paviaani tärisi kun alatoopi köyhän pöydälle ja vastasi, että sinä, sinä tietenkin, sinä tietenkin. Se pelkäs näin niin kauheasti. No leijona päästi sen sitten noitis menne ja hetken päästä se tapas ton tiikeri leijona tempasi siitä semmoisen tukevan puolisen niskalenkiään kysessiltä, siltä, että kuka on viirakon kuningas? Tiikerin silmä pullisteli päässä ja se piisi, että si, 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 sinä tietty. No kuin kun se puristi sitä pillistä. No, leijona oli tietysti tyytyväinen ja voimassa tunnossa, kun se yhtäkkiä näki ton elefantin syövän ruohoa siellä vähän kauempana leijona. Se kato hyppäsi sen elefantin eteen ja karjas, että tiedätkö, kuka on viirakon kuningas? Elefantti mulkas leijonaa kuin hirvisammakko ja kiepautti kärsässä sen ympärille. Sitten se viskas leijonan ilmaa niin, että se lensi kun ammus halki ilma ja pläjähti isoa puuta vasten. Leijona valu maahan puuta pitkin ja nousi joka paikka täristen pystyä ja sanoi, että no ei sitä nyt noin tarvitse suuttua, vaikkei oikea vastautta tiedäkään. Eikö se ollut hyvä juttu? Joo, joo mutta tapahtuu siellä kulkaa muutakin. Esimerkiksi siellä on semmoinen jumalattoman iso termiitti keko tuossa varressa. Tiedättekö muuten mikä on termiittiä? Tiedätkö sä, mikä sun nimesi oli? Jussi Matti, Pekka Matjukka? Jukka. Mikä? Mikä sun nimesi? Jussi Pekka. Jussi Pekka, niin tiedäks sä Jussi Pekka, mikä on termiitti? Ei tytöt tiedä kukaan, mikä on termiitti. Ei se on, ole koulu? Mitä? Se on joku sellainen murhaisin tapainen, joka pitää Ihan oikein, se on muurahainen. Puhutaan sitten muurahaista, kun ei nämä pienemmät tiedä, mikä termiitti on. No ne tekee, kato, semmoisen ison keon siihen poluun varteen sitten, ja ne asuu, nyt on satoja tuhansia siinä, kun ne asuu siinä. Ja joka ehtoo, toi norsulauma menee siitä sitten jonossa sitä polkua pitkin sinne. Siellä on semmoinen juomapaikka, missä ne käy kaikki eläimet juomassa, ja siinä viimeisenä tulee sitten pikkunen ilkeä, semmonen pieni norsu, sillä on keltaiset kiukkuset silmät päässä. Ja sitten, sitten, ne on niin kierrossakin, että se näkee keskiviikkona molemmat sunnuntait se kun tulee sitten viimeisen, juuri kun se pääsee sen keon kohdalla, niin se pläjäyttää hännällä sen keon nurin. Ja no, se menee rikki, se keko ja kaikki raukat tippuu niskoille ja pepulleen siihen maahan. Ja... Joo, se on ihan totta. mä olen itse nähnyt. No, no sitten no, kun ne on ahkeria, nämä termiitit, nämä muurat, niitä rakentaa sen keon taas sitten, ne kestää koko päivä, kun ne rakentaa sen. Ja kun se on ehtolla kunnossa, niin juu. Töminä rupeaa kuulua ja norsulauma tulee taas sieltä ja menee juomaan. Ja viimeisenä se kiukkunen norsu, kun se pääsee sen keon kohdalle, se nostaa häntänsä ja pläjäyttää taas sen keon nurin. Ja taas se puttoo ja päälleen, pystyy sinne maahan ja keot menee ajalle. Ja taas niiltä menee kokonainen päivä kun ne rakentevat. Ja Tätä oli kestänyt, kuulkaa, pitkin kesä, niin sitten tässä keossa, katsokaa, kun se on hyvin järjestäytynyt yhteiskunta, niin siellä oli pääluottamusmies, se nimi oli Osku niin Osku piti sitten kokouksen, kun oli saanut tämän keon taas kerran kuntoon ja sanoi, että nyt kulukaas kaveri, kun se tulee se norsulaume, kun se kiukkunen norsu nostaa häntänsä pläjäyttääkseen metin kekomme me taas ajalle, niin hyökätään kaikki sen kimppuja, niin ja purraa ja pissataan se päälle tehdään vaikka kaikkia sille, niin ei varmasti riko keko. No, ne oli siellä kytiksessä valmiina asemissa, kun norsulaama tulee ja töpistelee taas ehtolla juomaan sinne, sinne lähteelle, niin ja viimeinen se kiukkunen norsu taas se nostaa häntä tähän pläjäyttä ke keon nurin, niin kaikki muurahaiset syöksy sen kimppuun sitten ja, ja purjaa nipistiä teki vaikka mitä mutta ei se muuta kuin ravisteli vaan vähän nahkaansa, ne putoli taas siihen sitten pepuluja niskoille ja päälleen pystyy siihen maahan tota niin. mutta osku. Pääluottamusmies Osku. Se oli sitkeä kaveri. Se roikku se muura, se, sen muurahaisen, kun menen sanon muurahaisen, se roikku nää sen, sen norsun kurkussa sitten ja nämä kaikki monta sataa tuhatta tuhat, tuhat muurahaisa taputti käsiä ja sanoi, että hyvä Osku, kurista se. No, osku putosi sieltä sitten kanssa alas. Ja tähän norsukulkaa kulkaa takapäästään pelää jäytti semmoisen läjän sen oskun päälle. Ja kaikki nämä monta sataa tuota muurahasta ajatteli, että nyt se oli oskun vienti, että osku ei tosta kyllä enää selviä. Ne monta tuntia ne vartosella haisevan läjän vieressä ja sitten sieltä tulee tota hiljalleen osku alkaa tulla esiin sieltä sitten. Ja kun se saa pääsä sieltä läjästä ylös, niin se sanoo, että sille norsulle keh taakki ja vielä päin naamaa. No se norsu menee sinne juomaan. No sitten kun se on siellä jo niin syvällä vetessä, että ei ole niskaa vähän, vähän, siellä näkyvissä, niin, niin tota, osku on siellä jo sen niskassa kiinni ja ryskyttää siellä niin jumalattomasti. Niin kaikki taas nämä monta sata tuhatta muurahaista huutaa siellä rannalla, että hyvä osku, hukuta se. Se on hyvä juttu. Joo, tota noin, noista elukoista puheen ollen, niin oletteko te kuullut sitä juttua tuosta kastemarosta, joka rakastui siiliin? Hei, kerro se meille! No joo, kyllä mä kerron, että kuullut. No se oli semmoinen tapaus, kun yksi toi kastemato oli kerran iltakiamurtelulla näissä tuolla kasteisessa ruohossa ja yhtäkkiä se huomasi siili. Ja sitten se rakastui, oiti siihen siiliin. Juu, se on ihan... Ja alkoi liehitellä sitä ja, ja, hetken päästä se sitten kosi. No, siili vastasti tietysti myöntävästi ja niin ne meni sitten naimisiin. Ja kun oli ollut naimisissa semmoisen soveliaan ajan, kyllä te tiedätte tuommoisen kolme kuukautta, niin sitten ne sai vauvaa. No niin, nyt kulkaa sitten arvokkaas minkämoinen se vauva oli. Minkä? No, mitä? Tietääks Siitu? En. Et tiedä. No totta kai, kato, kun siili ja kastemato meni naimisiin, niin se vava oli tietysti metripiikkilankaa. piikkilankaa. <losti> no, no tiedättekö sitä sitten tästä, että noin, mitä sitten tapahtui, kun isäni oli semmoinen poppaukko ennen vanhaa, se osasi kaikenlaisia hienoja konstia, se kerrankin se risteytyi ton porsa ja postilaatikko, Arvakaas, mikä siitä tuli. No, mitä? Ei arvaa kukaan. No, no. Säästöpossu, kato Mikä sun nimesi olikaan, Maija? Riitta. Ei kun Riitta, niin Maijahan on se toinen Maija, joka antaa paijan siis pestäväksi, aina kun taka pesee eee. paijan. Meidän Maija pesee pajan. Semmoinen runo, se on Karjala, mä osaan sitäkin. Mutta hei, kuulukaas nyt mukulat. Ei me vähän soitettais välillä jotain äänilevyä, kun teillä näkö olevan noin tommoset tossa. Joo, soitetaan. No niin, jaha, mitä me sitten oikein soitettaisiin? Varokkaas nyt, katsotaas nyt. Ei, toi ei oo hyvä tuo. eikä toi ei oo hyvä. Ei, mutta tää oo. Juu, kuulukaa tässä onkin hieno kappale. Tää on meinaan se laulu. Mä sitten tykkään siitä, kun se on semmoinen reipas esitys ja sitten siinä on myös asiaa. Ajatelkaa nyt Miten tärkeää se on, että osaa kulkea oikein tuo liikenteessä, kun siellä on semmoinen meno ja meininki, että siellä käy huolimattomalle vahinko? Joo, mun nuoruudessani ei paljon noita autoja ollutkaan, mutta kyllä silloinkin tarvitti olla varovainen. Mutta nykyisin on niin paljon autoja ja muita konepelejä, että kyllä teitin täytyy olla tarkkana, ettei vaan satu mitään. Teitin täytyy osata esimerkiksi asettua tohon autoilijan asemaan. Ajatelkaas nyt, miltä se tuntuu, kun ajelee kaikessa rauhassa ihan tuommoista tavallista nopeutta ja on liukas keli ja sä rupeat sitten suojatietä. Yhtäkkiä sieltä rotvallin reunalta hyppää siihen suojatelle pikku kainalossa. Siinä ei kulukaa ehdi tekee yhtään mitään. Onnettomuus on väistämätö. Ai, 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 ai. ai. Sinä voi käydä vaikka kuinka huonosti. Ihan niin kuin toi Jorikin se, että tuossa tekemässä laulussa opetetaan, niin sillä lailla pitää tehdä sinä se on kyllä että sen sanat muussa, että se on vartoon nyt, kun se menee sillä lailla, että muista aina liikenteessä, monta vaaraa on piiessä. Ai ai, minkä, minkä, äänen opera on menettänyt, kun en ole mennyt laulaan sinne. <tos> <tos> no, ei, se on ihan totta, mua on paljon pyydetty laulaan vokaalisti tai mikä se on solisti, semmoiseksi. No, mutta... Kat, niin, ajatakaa nyt sitten. Mikä on suru ja huoli silloin, kun tällä ei tapahtu, että juoksee joku lapsi auton alle, niin se on kotiväille hirveä suru ja huoli. Kyllä te ymmärrätte se. Mutta kyllähän te varmasti muistattekin kaikki neuvot ja opastukset. Eikä tu mitään hamoja, eiks niin? Joo. Joo, sovitaan niin, että mennään tarkkana suojaten yli sitten vaan aina. No niin, ja nyt sitten me ruvetaan kuuntelemaan. niin. Siinä oli vähän tota valistusta. tässä sanotte, eikö se ollut hieno laulu? No. Mm. Sillä kun te ette liikenteestä, niin ei tapahdu mitään vaaratilanteita silloin enää koskaan. No niin, mutta tosta liikenteestä tulikin mieleen, että kun me pikkupoikana päästiin ensimmäisen kerran mun pikkuvelen kanssa äiten kanssa Tampereelle. No tehän tiedätte, että mä asun pikkupoikana tuolla Viialassa ja sieltä sitten lähdettiin junalla Tampereelle. Ne oli silloin noin junakki semmosia höyryveturin vetämiä, eikä, eikä ei tota rieseleitä, mitä ne on niin nykyä ja sähköjunia tämmösiä. Ne kulki höyryllä, puita lyötiin pesää ja auheessa auhun nousi ja juna mennä puksutti kovasti. No me istuttiin sitten velipojaan kanssa siellä junassa ihan hiljaa niin kuin kirkossa. Ei uskallettu nääs paljon mekastaa. Vaan vähän pelotti. No vielä jälkeen mentiin vähän matkaa, niin sitten se juna pysähtyi ensimmäisen kerran. Ja kun se oli lähtenyt taas liikkeelle, niin mä nyjäsin tota äiteen hiasta ja kysyin, että mikä ton äskeisen aseman nimi oli. Ja äiti mulkas mua vihaisesti ja sanoi, että olen nyt hiljaa, äläkä kysele. Näin ei siihen aikaan lapset saanut puhua ollenkaan, kun aikuiset on vaan, Noin. no. Mä olin hiljaa vähän aikaa, mutta mä kauan malttanut olla. Mä kysäsin sitten taas hetken päästä uudestaan, että Sannu äite, että mikä sen äskeisen aseman nimi oli. Raite no rupesi jo pikkusen suuttuu ja se sanoikin jo vähän tiukemmassa äänilaissa, että on nyt hyvä poika hiljaa, äläkä koko ajan kysele. No eihän siinä muu auttanut kuin olla vaan sitten hiljaa. No mentiin, mentiin sitten taas vielä palan matkaa ja silloin minä rohkasin mieleni ja kysyin vielä kerran, että kuule äiti, sano sitten nyt mulle, että mikä sen aseman nimi oli. Niin silloin äiti jo vähän herpaantui ja sanoi, että no hyvä on, hyvä on, mutta mitä sä nyt silläkin tiedolla teet? niin mä vastasin oitis sitten, että en minä sillä muuta mitään tehdä, mutta pikkuveli vaan siellä junasta ulos. <tri> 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 Joo, <tri> että sillä lailla se oli semmonen juttu. Meillä no? koulussa opettaja kysyi tänään, että tiedetäänkö me, kuinka lapset tulee maailmaan. No, no, no mitä te niin vastasitte? No, yksi sanoi, että lapset löydetään saunan lauteitten alta. Ja toinen väitti, että se on haikara, kun tuo vauvat. Joo, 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 joo. niin no kyllä ne on kumpikin, ne on ihan tämmöisiä mukavan tuntuisia tapoja. Älä nyt hulluja puhu, etkö sinäkään tiedä? Ja mä? Totta kai. Mutta noin, mitä sä vastasit sille opettajalle? En mitään. Et mitään? Kuinka niin? No kun minä en nu sanoa, että me ollaan niin köyhiä, että meidän pitää tehdä lapsetkin itse. <lacht> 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 No niin, plika ja pojaa. Kuulkaa niin vieläkö jos puhutaan noista elukoista? Joo. No hyvä. Mulla onkin hyvä juttu. Tarina kuulee. Kato, se on karhusta. Oli semmoinen tilanne, että kun keväällä niin kuin tiedätte, nää noin karhut, ne herää aina sieltä pesästä ja sitten talviunilta ne lähtee sitten läpsyttelee sinne ulos. No siellä oli yksi semmoinen tyttökarhu kanssa heräs keväällä sitten talviunesta ja lähti kävellä, pläjäytteli tassuillaan siellä metsikössä sitten ja se oli niin kevättä ja, ja hän oli hirveän raakaistunutkin ja ajattelin, että ajai, kun tulisi poikakarhu nyt tuossa jossakin vastaan, niin kyllä mä rakastuisin silimittömästi ja käveli ja käveli ja haki sitä poikakarhua ja eikä tullut vastaan, mutta sieltä tuli koira vastaan. Mutta se karhutyttöro oli kuitenkin, kun se oli niin rakastunut, niin se rakastui siihen koiraan sitten. Ja ne meni naimisiin ja sitten aikanaan niillä oli vauva. Ja sitten kun se pikkusen kasvoi, niin se leikki siellä toisten karhulasten kanssa sitten. Mutta ne, ne antoi sillä aina kenkää vaan takapuoleen ja, ja ajoivat sen pois eikä leikkineet sen kanssa. Ja se juoksi äitinsä tykö ja sanoi, että miksei nuo toiset karhulapset leikin mun kanssa. Että mitä vikaa mussa oikein on, niin se äiti sitten kertoi sille, että hänen täytyy sanoa, että sä et ole ihan oikea karhu, että sä olet toi karhukoira. No, sitten ne taas yhtenä päivänä kävelivät siellä mettässä sitten ja söivät mansikoita äitinsä kanssa. Oli kesää jo sitten, niin se karhulapsi näki semmoisen oudon näköisen elukan siellä metsässä ja kysyi äitiltään, että no mikä toi nyt sitten on, no, niin se äiti sanoi, että se on muurahaiskarhu. Niin sillä rupesi sitten tällä karhulapsella raksuttaan päästä, ai muurahaiskarhu, että siellä on sitten ollut äiti muurahainen ja isä karhu, tai päinvastoin. Tai... Kuule Tenhos, että saanko mä kysyä jotakin? Juu, kysy pois vaan.

Tytö, pienet, ihanat, liiru, silmät, lihavat, tulkaa tänne, kaikki vaan täällä teitä tarvitaan. Ja Maria, ja Mario, älkää repikös nukata hiuksia päästä pois. Kato, kun riittää, on se on isompi tyttö, niin riitoja ratkoo. Kato, kolme R. -ää. Ja, ja Iitulla on tehty ihan oma laulukin. -tin -tin. Ei vaan, se on, se on, se on toisenlainen laulu, mä en muista sen sanoja, mutta, mutta kulukaas nyt mukula. Kun mä kerron teille oikein vähän niin kuin tosta omastakin lapsuudesta, niin joo. Mä olin nähnyt semmonen tavallista terävämpi kaveri silloin jo pienenä. Joo, mä muistan, kun mä olin semmonen viisi tai oliko nyt 6 vuotias ja mä menin ensimmäistä kertaa sitten kirkolle tonne pyhäkouluun. Se oli meinaan eri tärkeä paikka ja sen tähden äiti rupesi vähän valmistelee mua sitten sinne lähtiessä ja äiti sanoi, että e, Ensin siellä on semmonen pastori, joka kysyy sulta sun nimees, ja siihen sä vastaat, että Tenho. Sitten se tietysti kysyy sun ikäsi ja siihen saa sanot, että viisi vuotta. Sen jälkeen se varmaan tiedustelee, että kuka sun on tehnyt. Silloin sä otat semmoisen tavallista hurskavan ilmeen naamalle ja sä sanot, että Jumala. No, sitten mä lähdin tallustaan sinne pyhäkouluun. Ja niinhän sinä sitten kävi, kun äiti oli sanonutkin. Ensteeksi se pastori kysyi, että no mikä sun nimi on? Mä kaidesin kuuluvalla äänellä, että Tenho johon pastori, että jaha, jaha, no kuinka vanha sinä olet, niin näitä taas karjasin, että viisi vuotta. Sitten se pappi tietty kysyi sen kolmannenkin kysymyksen, että tiedätkö sinä, kuka sinut on tehnyt? Niin mä tempasin näin semmoisen pienen rakatapitosta ylähuulelta sisään imasta, imasta sinne ja vastasin selvällä ja kuuluvalla äänellä, että kyllä se äitä se mulle kertoi, mutta mä en nyt juuri jaksa sen äijän ja nimeä niin muistaa. bye nyt sitten kuulkaas, kun tota, minäkin olin ollut aikana niin tuommoinen pikkuinen niin kuin teki, ja ja sitten olen käynyt koulua niin kuin tekin, mutta ei siihen aikaan ollut tämmöisiä hienoja kouluja kuin alaaste ja yläaste ja sivuaste ja takaaste ja etuaste, mitä kaikkea ollenkaan onkaan sitten, ja ammattikouluja ja kaikkia tämmöisiä lyseoita ja muita semmoisia. Ei, silloin oli vaan tuommoinen niin alakansakoulu oli ja yläkansakoulu oli ja minäkin aloitin sitten, kun mä olin kasvanut jonkun aikaa, katsokaa oikein näin, niin kuin mä niin minä olin silloin, joka on aika pitkä muihin oppilaihin verrattuna semmoinen, niin kuin sanotaan tuommoinen atleettityyppi isonin vaan täältä alhaalta ylöspäin. Käytän nykyäänkin Ai, 40... Ai, no, no, hei, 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 hei tytöt ei saa riidellä nyt. Katsokaa, nyt kun mä puhun näin hienoa tarinaa kuin itsestä, niin kannattaa kuunnella, se on nimittäin totta. Mä isonen täältä alhaalta ylöspäin, käytän 40 kenkää, 50 pukua ja 60 hattua. No, se siitä. Mutta silloin, kun minä menin sinne alakansa kouluun ensimmäisen luokalle, niin tiedättekö siellä meidän kylässä sattuu olemaan sinä syksynä syyskesältä semmoinen piispan tarkastus. No, se piispa oli semmoinen lepposa, vanhahko, hyvä luontoinen mies, niin hän tuli sinne kouluunkin sitten ja istui sinne opettajan pulpettiin ja jutteli kaikkea meidän kanssa. Me istuttiin siellä, niin kuin Karlo Kipsi näytteli, ja poika ei uskaan uskaltanut liikahtaa, kun pelättiin niin hirveästi näin korkeata herraa. Ja hän jutteli sitten tähän tyyliin, että... Kun minä kävelin tänne koululle ja tuli tuota kaunista tietä pitkin ja siinä ruoho viheriöitti kummallakin puolen tietä ja oli kaunita kedon kukka. Ja, ja, oli puita ja lehdet havisivat siellä tuulessa. Ja sitten minä näin, kun siitä juoksi tien yli semmoinen pieni pörröhäntäinen olento ja katosi semmoiseen suureen kuuseen. Ja sitten hän kysyi, että noin, tietääkö lapset teetistä kuka, että mikä hän elävä se nyt olisi ollut, joka siitä juoksi. Niin ei kukaan vähän aikaan uskaltanut tehdä mitään, mutta yksi oli semmoinen rohkeampi kaveri siellä takapulpetissa ja se uskasi sitten viitata. Ja, ja sitten piispa kysyi, no niin, mikä elävä se oli niin tämä poika vasta sen muistanut sen nimeä, että tuntomerkit viittaa kyllä tohon oravaan, mutta olosuhteet huomioon ottaen, niin mä sanoisin, että se oli Jeesus. <tys> te varmaan lapset muistatte ja tiedätte, että se mun kaverini, sen Taneserä, juu, se oli semmoinen, takaa on vieläkin, niin semmoinen pulskanpuoleinen mies, se painaa ainakin 100 kiloa. Niin kuin se itsekin sanoi, että jos mies ei paina 100 kiloa, niin se on riisitautinen. <laughs> juu, no, no juu, se oli nää sitten kerran tuolla pussissa ton pikkupoikansa kanssa. Ne istu siinä vierekkä ja kaikki muutkin. Istumapaikat oli tietysti siellä sitten varattu. No jossain tuossa keskustorin tienoilla, niin siihen pussiin tuli kaksi vanhaa rouvaa ja ne rupes kattelin, että löytyisikö mistään vapaata istumapaikkaa. Ei löytynyt. No. Tane että meinas, että hän tekee vaikutuksen rouviin kohteliaisuudella ja sanoi pojalleen, että nousepas poika seisoon, että toinen noista tädeistä pääsee istuun. Tai mitäs poika? Se karjas semmosella äänellä, että varmasti joka matkustaja kuuli, että nouse sää itse, niin pääsee molemmat tärit istuun. nukuttaa niin mahdottomasti. Ja teitä nukuttaa varmasti ei vielä. Nukuta, ei ihan nukuta. varmana nukuttaa. Kyllä, nyt pitäisi ruveta menemään jo hissunkissun kissun sänkyyn. Ei, no, jää, no, jää, no, jää, no jää, hyvä on, hyvä on, hyvä on, hyvä o, hyvä Mä kerron teille nyt sitten vielä tota noin niin yhden, yhden asian tosta, kun nukkumisesta kerran puhetta oli. No niin, kattokaa nyt. Eilen ehtolla, kun mä tällaisin mun pikkupoikaani maaten, niin... Niin mä jäin sitten niin vahtiin siihen sänkyvierään, että se varmasti lukisi ton iltarukouksensa. Luetteko te iltarukoukseen? Joo. No niin, totta. kai sitä muuten unta No, poika luki kaikki noi tavalliset luritukset, mitä nyt semmoitteen iltarukoukseen kuuluu. Mutta ihan viimeiseksi sano sitten, että ja hyvä Jumala, ole kiltti ja tee Nokiasta Suomen pääkaupunki. No minä kilasin siihen tietysti sitten, että tässä nyt loppi tuommoisia Mene Jumalata pyyteleen, että oleks hän hullu? Ei, vastas poika, mutta kun mä kirjoitin tänään maantiedon kokeessa vastaukseksi, että Nokia on Suomen pääkaupunki. Hmm, niin, että sitä sitten sattuu. Se tuli muuton se poika tänäpä koulu, tuolta koulusta kovin myöhään ja kun mä kyselin, että missä se on tullut luuhattua, niin poika sanoi, että hän oli jälkiistunnossa. No mä kyselen sitä sitten, että minkästäkään sitä istuntoa oli sitä niin kuin oikein annettu niin poika sen liitti, että no kun opettaja kysyi meiltä, että mitä on synti? No mitä sä vastasit? Mä sanoin hän sitten. Niin tähän poika sanoi, että no mä vastasin, että synti on istua sisällä näin kaunilla ilmalla. No. Tuntihan siitä että tuli niin, että bläjähti. Ja ihan oikein onkin, sillä eihän nu opettele sillä lailla saa ruveta viisastelemaan, eikö totta? Niin ettehän te tietystikään sillä lailla koulussa teekään ettehän. Niin, sitähän minäkin, että te opiskelette siellä kiltisti, vaikka se joskus tietysti vähän raskasta onkin, mutta ei siinä mikään auta, koulu on käytävä. Se muuten se, mun, se poikani näissä on jo se pienestä pitäen ollut semmoista viisastelevaa sorttia. En tiedä oikein, että kehenkä se semmonen on tullutkin. Kun se meitin talkkarikin on semmoinen vakaanpuoleinen mies, noin mä muistan muuton kun se meitin poika oli ihan semmoinen vauva ja muuja sitten kuulettiin sitä lastenvaunuissa karulla, niin no siihen sitten kertyi tietty naapurinämmiä killistelee sitä mukulaa. Ne kurkki sinne vaunuihin ja leperteli sitten sille kaiken näköistä. Niin kuin tiedätte, kun vavuille tehdään, että hellä luutena, lillä, semmoista kaikkia. No, kaikkia tämmöistä, mitä vavuille yleensä leperellään. Ja sitten ne sanoo, että voi hyvänen aika, kuinka siellä lapsi tää on. Ihan kuin isänsä. Niin tähän sitten tämä meidän muija vastasi, että juu, ihan kuin isänsä. Se juo kanssa suoraan pullosta. no, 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 hei, hei. Eläkää nyt helkutista, semmoista meteliä pitäkö. Mistä te oikein olette kotosi? Eh, mikä tämä kirja muuten on tässä pöydä? Hölömölän kyllä. No tämähän on ihan teistä tehty oma kirjakin. Kurkku No kyllä se siitä paranee. Kato kohta, kun me ja mä annan sulle lämmintä maitoa. Niin. Mutta mä luen teille tästä kirjasta, eikö juu? Mitä sä luet? No mitä mä nyt tästä luen? Vaikka toi puitten kaato. Kuinka hölmällä kaataa puita? No on niin, onko isänne saanut tämän joululahjaksi, kun niin sopivaa tekstiä tässä. <laughs> Joo, no katsokaa nyt. Niin. Mm -hmm. Kun aikansa taivasalla elettyä hölmöläiset tarvelevat, että asuminen sujuisi kenties paremmin talossa. Hei, niin. Heik, mitä no totta kai, kato, kun ne on, ne on ulkona asunut, tai mehän juuri sanon, että täällä olla niin väsyneitä jo, mutta... No pystyne, kato, ne oli teltassa ja sitten tekivät semmoisia laavuja ja, ja nuotiopaloja, sillä lailla. No sitten ne päätti, katsokaa ruveta rakentamaan sitä Hölmölän kylän ensimmäistä tupaa. Joku tiesi niistä sitten viksumpi, että siinä touhussa tarvitaan noita rakennushirsiä. Mm. No, siihen nähden, että rakennushirsiä kasvaa mettässä eikä pihamaalla, niin katsottiin parhaaksi lähteä niitä sitten sieltä mettästä kaataan ja vetelee sitten sinne kotiopäin. Onko mm, totta? Kukin mies otti kirveen kainaloonsa ja niin lähdettiin. Kir... Kyllä. Joo. Mitä varten se Hullu. kyllä, että nyt hulluja puhut, nyt tiedä mikä kirve se on. Onko on sellainen pieni pätkä? mikä on puun pätkä. Ei, kun se on sellainen, millä kaadetaan puita ja halkoja tehdään. Aa, no. mm. Aa, se... Se kyllä, nähdä... mä... Se on semmoista kaupunkia. Lapset ei oikein tiedä näitä kaikkia, mutta kyllä täällä on kuviakin siitä. No sitten, katsokaa nyt. Kukin puun kanta ja mies otti kirveen kainalonsa ja niin lähdettiin sitten rekiraitona hirsipuu mettään ajelemaan. Rekiraitona, no sitä minäkään en ihan tarkkaan tiedä, mutta se tarkoittaa kai sitä, että niitä meni monta rekeä sitten peräkkäin. No miten lieneekin sitten ensimmäisenä ajavalta kirves pudonnut siitä reestä siihen tiepuoleen? Perästä tulijat näkivät ja päättelevät, näin kai tämä hirrenkaato alkaa. Meitinkin on heitettävä kirveemme tähän tien viereen. Mm, no siihen kerty kulkaa. Jumalat on kasa niitä kirveitä. Mikä sun sormensa on sitten? Ja nyt on tämmöinen paketti mennyt yhtään Mä ajattelin, että jos on jättänyt tuohon overakkaan, kun isä on lähti niin kiukkuisena ehtoilla äitis kanssa johonkin juhliin ja rajautti ovenketeen ja kun sun sormes sinne overakkoon. Ei saa Eihän -e minä kiusaa, kun älä, sä vaan No niin, Noniin, olkaas nyt hiljaa, niin minä jatkan tätä. Katsokaa, tämä on taidetta. Te ette ole taidetta ennen tässä niin, huusolissa kuulukka. Nyt tulee, kuulkaa, minä annan kullan valua kurkusta tosta. No niin, kuulkaa nyt. Puita oli nyt ruvettava kaataan, mutta kenelläkään ei ollut kirvestä. No, jos selvisi, että kirveiden heittäminen tiepuoleen olikin ollut harmittava erehdys. Kun rakennustoihin kuitenkin oli päästävä nopeasti käsiksi, niin katsottiin sitten, minä että... No kato, talvi teki tulonsa, niin piti päästä pirttiin lämpöseen. No koska tuossa kuvassa on lunta. Sitten sen näkee oikein, että no, talvi siinä tulossa on. on. Te... No niin, no sitten katsokaa siihen kirveitten noutaminen olisi vienyt liian paljon kallis hintasta aikaa. Saataisiin puut. Muutenkin nurin arveltiin. Tehtiin vain tällä tavalla. No niin, arvakaa nyt kuinka ne teki. Yksi kiipes puulat vaan ja kävi siitä käsin sitten riippuu. Toiset sitten vuorostaan kiipesivät kanssa ja aina riippuvat toinen toistensa jalkos, jaloista ja niin edelleen. Ja kunnes sitten tarpeeksi monta miestä roiku ketjussa toistensa jaloissa. Ei semmoisia rottikikin, ei kun semmoisista metallisista, isoissa se ei, ei, kun ne oli toinen toisissaan kiihkattu, kun ensimmäinen meni latvaan ja Että roikku äidua? siitä, niin toinen meni sen jalkoihin roikkuun, ja kolmas meni tämän toisen jalkoihin, ja jaa, neljäs, niin kolmas... Niin, niin, ja ne jaa, roikku, jaa. roikku jaa. siinä ja, niin, sitten. No sitten katso, kun oli näin asettauduttua, miehet rupesivat niin semmoisena miesketjuna keikkuun, ja puuta heilutellen nurin tempomaan. Mm, tässä on sanotaan näin kauan, joo, keksit oli vallanoivallinen, koska pullatva jo uhkaavasti rytisi. Olisi, joo, puu poikki rysähtänytkin, mutta silloin tuli latvasta kiinni pitävä miehelle semmoinen hätä se käski, että pitääkää nyt tiukasti kiinni minun jalostani sillä aikaa, kun minä irrotan käteni latvasta ja sylkäsen kouriin. Muuten ne kohta latvasta heltiävät. Ei niin. se ei saa sylkeä. No, mutta katso nyt. Ukot tarttuvat lujemmin kiinni aina ylempänä olevien jalkoihin ja ylimiä siirrotti kätensä kourinsa sylkäkseen. Mutta ei ennättänyt sylkästä kuin toiseen, kun jo koko ukkoketju maaha. Niin, joo. <laughs> joo, sillä lailla niille kävi sitten kulkaa. Joo, niin kato ja... sitten ne käsitti tietysti, että, että siinä on mennyt ja tärvelty kallista aikaa ja oli lähdettävä kirveitä hakemaan. Ehkä ton muutaman virstan hakumatkan piankin ajaisi. Päätettiin kuitenkin, että kirveet on tyyriitä aseita ja ne suurella vaivalla teräväksi on saatu, niin ne päätettiin sitten noutaa Miksä yksi teetä kirves teetä? kerrallaan. No eihän tylsällä kirvellä mitään tee. Miks, no ei, mitä sillä tekee, kato ei sillä puuta nurissa, sitä Kyllä, terävä. Mä saa, mä saa. <laughs> sä kun ikinä mettässä ollut Sehän puita kaatamassa. Sä puita? Minäkö? näin nuorena on muuta tehnytkään kuin puita kaatamassa. <laughs> Kyllä. No on no, ollut kuule oikein suhari, ei kun sahuri. Joo. No kattokaa nyt sitten. Jotta vastatuuli ei kirveen terää tylsistyttäisi, kenties ihan lovelle lohkaisisi. Kuormassa kirveen puoli katsottiin parhaaksi kääntää vastatuuleen. Niin, katsokaa, nyt, niin järkeviä nämä hölmöläiset. Teräpuoli sitten myötätuulessa tahkoituisi entistäkin terävämmäksi. No sitten kun vihdoista viimein kaikki kirveet oli yksitellen otettu kaatamispaikalle, niin saatettiin lopultakin ryhtyä äsken surkeasti alkuunsa tyryhtynyt hirren kaatoa suuremmin toiveen jatkoma. Eikö sä muista, kun oli olit, jaa, miitu, että sä kuunnellut tuota äskeistä kohtaa, kun ne ketjut teki ne ukokato, kun sähän kävi tuolla vessassa välillä. Joo, no kyllä nämä toiset kertoo, niin sitten kato, mä aloitan täältä kohta toisen. nyt on päästy niin pitkälle, että, että, ne on saanut ne hirret sieltä ja, ja puut sitten loppujen lopuksi sinne rakennuspaikalle, niin totta kai hölmöläiset rupesivat tarkkaa rakennustouhuun. Seinät nousi tasaisina ja pihkan tuoksuisina, kunnes yksi hirsistä käyttäytyi sopimattomasti. Se kun ei muita lyhempänä riittänyt nurkasta nurkkaa. Mm, jälleen oli pulma ratkaistavana. Tuumaajamiehet, se oli oikein, erikseen, katon, ne rupes pohtiin päänsä puuhki sitten. Koko kylän älypantiin likoo. Ja asiaa harkittiin niin, että ohimokki helmöivät. Eivät jääneet hölmölän miehet nytkään neuvottomiksi. Sitten tehtiin näin. Vahvat miehet käivät paikalle tuotujen tarttumavälineiden köysien keksiä ja muiden keksintöjen avulla hirren molempiin päihin. Samalla kun nämä. Väkimiehet venyttivät hirttä täysin voimin kumpaakin suuntaan, niin kaksi jykevaharteista paukuttelista vahvalla nujalla keskeltä ohuemmaksi. Mutta kun hirsi jukuripäisesti mittansa pitäen pysyi venymättä, se heitettiin sivuun ja sitä yhdyttiin settimään huonosta käyttäytymisestä. Mä siinä ja häpeänne sano sille. Sitten jollekin taas pälkähti erinomainen ajatus. Ei me voi tuhlata kallista puuta tolla tavalla, puretaan valmiiksi saatu seinäkehikko ja sahataan kaikki hirret yhtä lyhyiksi, kun tämä jukuri on. Hei, miksi ne kaikki lyhyiksi? No kato, kun se yksi hirsi oli liian lyhyt, niin eikä ne saanut sitä sopii siihen seinään, niin ajatteli, että kun pannaan kaikki lyhyeksi, niin sitten saadaan sopii. No, no sitten he voivat kattokaa käyttää tämänkin hirren hyväkseen. Niin tehtiin, ja tupa seisoo vihronsta viime valmiina juuri sahattuja hirrepätkien keskellä. No niin, tommonenkin oikein mukava tupa. No uunihölmöläiset sitten huomasivat muurta, kattokaa pihalle. E, siitä voitiin olla sitten varmoja, ettei tuvassa ainakaan häkään kuollut. No, niin näin viisaita. No, sitten taas joku, niin se teki oikein älykkää havainno. Meidän tuvastamme puuttuu jotakin. Mitä jotakin olemme unohtaneet, mutta mitä? No sitten sitä tupaa tutkittiin, ulkoa ja tutkittiin sisältä. Ja nyt tuntui jo kaikista, että jotakin oli unohtunut. Jotakin on unohtunut jotakin, mutta mitä? No sisällä oli Olen ihan varma, että se oli unohtunut. No, no katso kuule nyt kun mä Sisällä oli pilkkosen bimeä yes. eikä siellä voinut nähdä Pilkö. mitä oli unohdettu. No. Ei. Sitten älkää nyt, tähän on vaan satua. Vihdoin joku huomasi sytyttää nähkäiston päreä ja tupa tutkittiin sekä tarkoin katseiden että tunnust tunnustelevin eleen ja käden sivellyyn ja kaikilla lailla. Jopa muuan tutkijoista riemuissaan lausahti, olipa hyvä että sytytimme päreä, muuten emme ikinä olisi nähneet että olemme unohtaneet ikkunaa. sitten tulee kuulukaa, taiteellinen huipentuma aina, aina tällä lailla niin kuin teatter, teatterissakin Kuinka sanotaan, että näytelmän juoni raahautuu näyttämän poikki kohti viimeistä repliikkiä, joka lopettaisi sen kärsimykset. Se on sakkespiäri se on hienoa tekstiä. Mutta nyt tulee, kuulkaa, tämä hölmönän taiteellisin kohta. Sitten tämän, tämän, luvun nimi on toi, että valoa pirtti. Olkaa hiljaa nyt ja kuunnelkaa. No sitten kato, pohdittiin pitkiä poikin, että mitä nyt olisi sitten tehtävä. Pimeässä eihän toki voinut elää sillä teivät eivät suinkaan olleet mitään pimeän väkeä. Häh, pimeässä, kun meitin on käsketty pirtissä meillä ilahtui muuan pohdin ottajista. No, jonka aivoihin iski ajatus kuin kipinä tulukseen. Onhan maailma valoa pullolla. Veljet ja sisaret. Meillähän on tyhjiä säkkejä. Kannetaan pimeyspirtistä säkeillä pihalle ja valo pihalta taas sitten pirttiin. ne keksi tämmöisen kosti. Sepä oivaakin parempi ratkaisu. Ja niin jaettiin ukot ja mukaan kutsutut aka kahteen ryhmään. Toiset kantamaan pimeetä sieltä mökistä pihalle ja toiset valoa sisään. Säkin suu suljettiin kuljetuksen ajaksi tiiviisti kiinni ja kun valo ei paljon painanut ja ei, pimeäkin tuntui... Ei keksit yl... kun se on niin hieno keksit. Se on pelle peloton, joka semmoisia keksintöjä kentti. Joo, tässä voi olla, että se on tästä samasta kylästä kotosi. Mä en ihan nyt muista tarkkaan, mutta se voi olla, täältä. Se voi olla täältä, joo. Ja si sitä ne hommaa teki kuule sitten vikkelä. kanto valoa sinne pirtti ja pimeitä taas sieltä sitten pialle. no sitten siihen sattui parhaaksi ma paikalle Matti. Se voisi olla kuule tää se Matti, jos on, jos on toinen nimi ollut. Pelle Matti. joka huviksensa joskus pistäytyy Hölmölän kylään ja sitten niiden touhuja katselemaan. No saatuvan mistä oli kysymys, niin hän lupasi hoitaa Pirtin valaisun nokkelammi. Ja koska hölmöläisistä näytti, että paljosta juoksusta ja hikoilusta huolimatta sisään kannattu valo ei ollenkaan ottanut riittääkseen, niin he tämän Matin tarjoukseen Miksi sitten. Matti viisas? Matti oli viisas. Kuuntele, no. nyt kuinka viisas? Ei, se vaan kävi aina siellä, kato, nauriskelemassa ja Onks katselemassa. Onko sitä yhtä viisas kuin se Matti? No, ainakin, ainakin No ihan tosi. tuota? No se on pakko uskoa. Kato nyt, Matti otti kirveensä ja seinään pienen ikkunaaukon. Hölmäläiset ihastelivat noin yksinkertaista, mutta tehokasta keksintöä. Matti mentyä he päättivät hankkia vielä enemmän erinomaista valoa, hakkasivat tuvasta koko seinän pois. No nyt oli pirtti täpö täynnä valoa. Mutta miksi se ei sitten voisi olla vieläkin valoisampi? Katsokaa, nyt kun sanotaan, että ruokahalu kasvaa syödessä. Joo, ihan huikaisemmaksi sitä Mura piti aina. sitten saada. Ja hölmöläiset intuilivat touhukana. Ja niin ne hakkasivat vielä toisenkin seinän pois. No kolmatta eivät ehtineet hakata sillä tup tupa äkkiä romahti kasaa. Hölmölän sitä kantoi pahan pettymyksen mieltä, kunnes lohdutukseksi ja huomasivat, että onhan nyt sentään valoa riittämiin jopa enemmänkin kuin riittämiin. Heh. Semmonen on. Oliko se. se sitten lopuksi näin valosa kuin täälläkin? Juu, siitä tuli vielä valosampaa. No niin, sitten kun tässä on, meitä on kaksi miestä, vaan ollaan Jussin kanssa, ja on neljä on, neljä on neitiä. Neljä on neitiä, niin nyt otetaan sitten oikein neitien kunniaksi täältä tämmöinen tarina. Juu, no tämän nimi on Akkojen uinti. Me ei, olla ei, ei, mutta mä tarkoitankin nyt äitistä ne puheen, No, me jo. me. Ei, ei, joo. Ei, ei, ei ne on akkoja, ei ne ole akkoja. Naapurissa ja. on akkoja, mutta... Neite ja neite ja äitin kanssa. Niin, te olette neitejä, totta kai neitejä. Neitejähän minä vallan paimennankin aina, se on ihan, ihan mukava. No nyt tää on ihan sitten tyttöjä, Satu, tää. Hölmölän laiho oli kauneimmilla. Tiedättekö, mikä on laiho? Ei, Ei. laiho kasvaa kyntäjälle. Niin, ja arvo työnsä täyttäjälle. Niin. Mm. Ja taskulampu syttyy penkin näyttäjällä. Ne on kaikkea tämmöisiä suomalaisia sananparsia. No. Keltaisen olien joukkoon luoja oli koristukseksi kylvänyt sinisiä ruiskuksia, ruiskuksia siis ruiskukkia, tämä on venäjäksi tuohon kirjoitettu, mutta se on, suomeksi on ruiskukkia, niin kosolti, että vainio näytti järveltä, jonka laineet vuoroin sinistä vuoroin kultaa välkehtivät. Laihoreunaan ilmestyi seitsemän hölmönä nakkaa, kuunnelkaa nyt. Nää, nämä olivat olleet kävelyllä ja niin vilkaasti, vilkaasti, täällä on painovirhekin, vilkaasti, se tarkoittaa siis vilkaasti, jutustulet, että olivat Jopeas. päivän käyneet kovasti hikoamaan. Kun he nyt hikipisaroiden hämärtämin silmin näkivät sinikukkaisen ruisvainion, he tämän... No se on kans semmoista peltoa. Miksi <coughs> <Vainio? tos> se vain oh, no, joo, Ei, su sukunimikin se voi olla. Martti vain jokin on sukunimi, Suki. mutta tämä tarkoittaa semmoista ku kukka kukkaniittyä. Oh. Joo, ja he tämän käsittivät järjeksivät, luulivat rantaan tulleensa. Ne luulivat, katso sitä kukkaniittyä, että siinä on nyt järvi. Nyt akat järve, niin. Keksi enitehikoileva. Vesi kyllä hikemä kuivaa, osaammehan kaikki käde pohjassa uida. No, sitten akat riisuvat enimät vaatteensa piantareilla ja hyppäsivät lainehtivaan ruislehtoon käre pohjassa uimaa. Ai Tässä on kuvakin, kun nämä painaa tuolla pellolla ruis, ruis, ruismaa. No ei ne ui. No hölmölässä on. Hölmölässä on. Teitän. On, on. Näytän no, sitä. Juu, tässä on kuva oikein. Tuu kattoo. Ha? Matalaa on tässä vesi. Näytä, näytä on no kato, näin. Kato, kato, nyt tuossa. No on ruismaassa uimassa, uimassa se niin ne oli. Mm. No sitten kun aikansa rämpi siellä pitkin sitä ruishalmetta, niin pahasti sotkien uimarit tunsivat itsensä tarpeeksi kuiviksi ja kömpivät takaisin pientereelle. Pukeuduttiin pajupehkon katveessa, silloin akoista muua säpsähti ja virkkoi. Eihän meistä vain kukaan liene hukkunut. Olemmeko tässä kaikki seitsemää? Nyt rupeaa rupes luule, että joku on hukkunut sinne. No sitten ne laski, laski, laskemallahan tuo selvitetään. Toiset tuumivat. Siinä sitten kiireelliset laskutoimitukset suoritettiin. Mutta vaikka kuinka päin ja millä tavalla olisi laskettu, niin ei en saatu enempää kuin kuusi jakkaa. Laskia näitä aina jätti itsensä mukaan lukematta. Siis mukaan lukematta, joka tarkoittaa, että kun se, se seitsemän saakka laski, se laski vain kuusi ja itsensä jätti siitä luvusta pois. Se se on, se on laskenut just näin. Sä oot ihan no, sopisit sinne samaan No niin, jopa älysi akoista viksuin. Olemmepä pässinpäitä. Laskea on unohtanut luvusta itsensä. Akat, hoikas näin on laskettava. Minä, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi ja kuu. Just niin kuin sanoit. Kato, sä oot lukenut ennenkin tätä. Siinä kuitenkin oltiin. Mä osaan lupaa. Kuusi sai tämä, tämä viksukin akkalasketuksi. Yksi on hukkunut ja siitä syntyy julma poru. Minä olen varmaan se hukkunut hätäli kukin itsekseen. Poru kuuli Mattikin, taas, taas on se viisas Matti, joka sattui taas täällä päin liikkumaan. niin, mitä te akat oikein pajata tähän kysyy? Mitäkö pajatamme? Joo, on aihettakin pajattaa. Meillä, meitä oli seitsemän akkaa, mutta yksi meistä uudessaan tähän järveen hukkuu, eikä meitä enää ole kuin kuusi ja tietysti nauratti niin mahdottomasti se neuvo alkoi olla taas. sitten uuden laskutavan. Työntäkää nenänne kukin tuohon kurapuuroon, reijät sitten kurasta laskekaa, yhtä monta on varmasti teitä kuin reikiäkin. Ne no, nenät likasiksi? mä katsos, nyt mitä tää jatkuu. Noudattivat takat tätä Matin neuvoa. No selvisihän siinä sitten vihdoista viimeinen, että seitsemän oli reikää ja seitsemän siis akkaakin. Syntyi verraton ilo ja riamu hyppely. Olihan laskemisella yksi jakka takaisin henkiin pelastettu. Mm. Oliko hyvä? Noida oli. Hieno satu. Joo. Koulussa puhuttiin, muun tuli mieleeni niin tuossa niin puhuttiin tuosta paratiisista. Ja opettaja kysyi multa, että hei Tenho, tiedätkö sä, että kuka oli Aatamin anoppi? Arvakkaas, mitä mä vastasin. Mm, mä kerron tässä jo e vasta, kuinka... E e Ei, kun Aatamin anoppi. No, minä vastasin siihen, kato, totta. kai, kun mä olin viksu poika jo siehän aika, että eihän sillä semmoista anoppia ollut, hän asui paratiisissa. <coughs> Opettajalla meni jauhot suuhun. No sitten, mitäs tota noin, niin koulusta tulisi vielä, vielä. Juu, kuule, se, se oli semmoinen turo poika, niin opettaja kysyi sitä, että Turo, kumpaa ilman tulemme paremmin toimeen kuutavaa aurinkoa? Ja tähän tämä Turo vastasi, sit, että no aurinkoa tietysti, sillä päivällä on muutenkin valosaa. <coughs> Eikö ollut hyvä juttu? <coughs> Kulun, Onko se Totta kai. No sitten on koul, vielä kuulla koulusta? Joo. No, opettaja sanoi sitten kerran taas yhdellä tunnilla, että muistakaa nyt lapset, kukaan ei pääse huipulle, ellei aloita alhaalta ja pyri ylöspäin. No siellä sitten joku ääni siitä levottamasta nurkasta siellä sitten kuuluu, että entäs sitten laskuvarjoekspertit? <coughs> Nämä on hienoja. Joo, no sitten opettaja kysyi muuta semmoista, että tuota tota noin, että noin, mikä on sulhane? No mä vastasin siihen sitten, että se, se, se on jotain, mitä täti ottaa mukaansa kirkkoon, kun aikoo viille. Sitä se <coughs> ette varmasti ymmärtänytkään tätä juttua ollenkaan. Me ollaan liian pieni. <laughs> hyvä Hei, Mikat, Marjo, Juss, Jussi, Iit. Maalauta, ne nukkuu kaikki. Jaa, no ei mitään, sitten minä, blä. minä jäytän itteni rähmälläni niin tuohon sohvalle kanssa.